sunnuntai-iltaa, hyvät katselijat. Tervetuloa Saloon. Tänään koripallopelissä vastakkain Salo Vilpas ja Honsu Jyväskylästä. Tero Järvinen, Salon Vilpas pelaa ensimmäistä kauttaan mestaruussarjassa. Miten tämä kausi on sun mielestä lähtenyt käyntiin? No, nousia kannalta, niin mun mielestä ihan kohtalaiset, mutta ei kuitenkaan, mä en ole vielä henkilökohtaisen tyytyväinen näihin peleihin. Et meillä on siellä 4-5 turhaa tappioa, mitkä me olisi pystytty, ehkä jos meillä olisi kokemusta ollut enemmän tuossa ryhmässä, niin kääntää voitoksi jopa. Niin kuin mä tuossa äsken hänkytin tuota Salpaa, niin Salpahan on ollut mestaruussarjassa. Miten Salpa on kokenut tämän teidän nousun? No, valitettavasti niin, että vielä viime vuonna pelattiin molemmat divariin, niin kyllä tämä on selvästi näkynyt, että tämä kaupunki on enemmän tullut meidän taakse nyt koriksessa. Kai me ollaan Salpan leipää syöty aika reilusti. No sit kysytään tuosta rouvalta takaa, mitä mieltä ne on. Rouvat, mitäs mieltä te olette tästä Salon Vilppaan koripallosta? Aivan hienoa. Oma poika pelaa siellä, sen takia olen täällä. Toivotaan, että Vilpas voittaa. Olen ensimmäistä kertaa katsomassa. No niin, ja täällä on koko kaupunki lähestulkoon katsomassa. Mennään me katsoa, millä joukkueella lähdetään. Ja Tero, kumpi voittaa? Vilpas. Alright, kiitos. Ja kaikki valmiina tähän etukäteen ilman muuta jännitysotteluun. Eli Honsun aloitusviisikko, Siitonen, Lang, Konlan. Ja sitten kaksi uutta miestä tässä sarjassa Australiasta. Seth McLendon ja 23 Jeremy Scott. Siis molemmat Australian sarjasta ja sitten Spocki. No nyt tehdään pikkuinen tason mittaus, mikä Australian sarjataso ja Suomen sarjataso. Näin. Siinä siis on sun joukku, että tässä on vaihtopenkki. Ja tässä on sitten Vilpas Vikingsien Nalle maskotti. Ja kaikki täällä on valmiina, kun vielä tässä tulee kotijoukkue Dick Rogers, Sami Lahteen, Lahti, Olli Breilin, James Dockery ja Bernard Harris. Siinä on Salon aloitus, onko tästä jotain? No siinä on pari uutta tuttavuutta myös PTV-katsojille. Aivan. Ja sitten kaikki valmiina, aloituspallo lähtee ilmaan ja siellä on Penkku Harris, miehellä on ikää 46 ja 7, tulee 47 tänä vuonna. Aivan. Ja numero 14, Dockery aloituspallossa, samoin Jack McLendon. Jack McLendon häviää tuon, eli Vilpas Vikings voittaa ja Penkkua puolustaa nyt sitten tällä uusi kaveri ja näin ajetaan korille. Siinä oli aikamoinen kosketus, mutta sitä ei koskaan vihelletty. Ja näin toiseen päähän Samu Langharin Siitosen heitto. Ja takarautaan. Ja levymäännöstä Olli Breili. Tämän ottelun tuomarina tänään Vauraste ja Markku. Tero Vauraste ja Markku Aalto Virta. Ja näin Salo toisen kerran hyökkäämässä. Siis Vilpas Vikings. Näin minä ymmärsin, että tämä joukkue on. Breiliin ja pallo pelataan korin alle Dockerille, mutta hän saa pallon ja nostaa pallon pussiin, mutta siellä edessä on sitten Konlan ja näin tuosta seurauksena kaksi vapaaehtoa. Ja tässä näette tuon Dockerin, hän yskii tuossa, hän oli vähän epävarma aloittaa, kun hän tänään pikku pulssa on siinä päällä. Joo, sanoinko mä virheen tekijän? Konlan jo. Konlan tuli virheen tekijäksi, joo. Tuotta aikamoista koukkimista oli tuossa jo, että eka tilanne heti Bernard Harris ja näytti vähän virhettä tulevaa. Tässä kun Dockeri sai pallon käsinsä, niin siinäkin oli oikeastaan virheennäköinen tilanne. Onneksi päättyi näin, että Dockeri saa vapaaheita. Ja näin avataan pistetili sitten Salon puolelta. Tilanne on 1-0. Jeremy Scott, joka on kuulemma erittäin kova kaveri, pelasi ensiottelun Honkaa vastaan perjantaina, teki siellä 28 pistettä ja toinen Jack McLendon 32 pistettä. Eli yhteensä tuo kaksikko teki 60 pistettä. McLendon ajaa korille, heittää heitto ohi. Ja sitten siellä on virheen tekijänä. Ja se on kyllä Dockery, joka rikkoo näin, kertoo Markku Aaltovirta. Päätty rajasta, Konlan ajaa Apenkun ohi aivan puhtaasti. Ja tuon virheen ottaa selkeästi sitten taas tämä mies, eli numero 5, Rogers, ja se on hänen ensimmäinen virheensä. Tässä näette tuon, jos se siinä lyödään käsille ihan selkeästi, siinä ei ole nokan koputtamistakaan. Samu Lang on päässyt hyvään vireeseen johtuen siitä, että Honsu pelasi pitkän aikaa ilman amerikkalaisvahvistusta, ja sitten tulee toiseen päähän kori, ja tuon korin pamauttaa pohjaan numero 5, Rogers. Siinä oli hyvä. Ensin ohiheitto, sen jälkeen hyvä levypallo ja hyvä nopea lähtö. Ja näin tilanne on 3-0 täällä, kun ensimmäistä jaksoa on pelattu, minuutti 20 sekuntia. Niin siinä Honsu unohti varmistaa toinen takamiesto nopea hyökkäys ja näin satuttava kori siitä sitten tuli. Lang heittää, ei se on Jack McLendon, kun heittää siinä kolmosen ohi.
Sitten Rogers, ja se lähtee näin, ja se on korissa, ja tilanne on 6-0. Niin oli kertomassa tuosta Samu Langista, Honsun numero 18. Hän on päässyt hyvään vauhtiin, kun tässä saatte ihailla tuota kolmosta, jonka Rogers pamauttaa pohjaan. Hän pääsi hyvään vauhtiin lähinnä sen vuoksi, että siellä oli nämä amerikkalaiset pelaajat lähteneet. Ja näin Honsu pelasi aika monta ottelua suomalaisvoimin, ja se oli hyvä, ilman muuta hyvä, että tuollainen isku, ponteva isku Samu Langille, joten hän sai pelinsä käyntiin. No meniköhän tämä nyt hyvä sinne päin vai? No, aika monimutkaisesti kerrottu no, yksinkertainen niin asia. Samu Langon niin peli on parantunut jälkeen lähdöllä. On se hyvä, että saattaisi tiedä, tulee niinku hyviä juttuja. Olli Breiliin 2 pistettä. Väkevä Olli Breiliin, jota joku voisi luulla vaikkapa jonkun muun lajin harrastajaksi, mutta se täytyy kyllä sanoa, että koripallossa tarvitaan nykyään hartioita ja käsivoimia. Ja näin tulee hyvin komeasti korille. Se oli Jeremy Scott, mutta siinä tulee blokki eteen ja siitä ei tule koria. Upea suoritus sieltä. Sami Lähtemäki syöttää. Lähtee Lahti. Aivan loistava syöttö sinne korinaalle. Se oli Dokeri, joka panee pallo pussiin. 10-8 kotijoukkueen voi johtaa. 10-2 aivan. Ja lähes tulkoon koko Salon kaupunki on täällä katsomassa ja taputtamassa omilleen, kun Jack McLendon vähän hiljentää yleisöä. James Dokeri tuolta kuvan ulkopuolelta tai aivan siellä kuvan takareunalla, niin näytti Sami Lähtielaadelle, että nyt rauhoitetaan, että nyt ottaa tuonne keuhkoihin aika lailla. Ja siinä tuon virheen ottaa Jack McLendon. Se on hänen ensimmäinen virheensä. Ja tuosta sivuraja ja tässä kuvassa Tero Vauraste ja tässä kuvassa tuo virhe. Rogers lähtee Lahti. Katsotaan kenelle hän antaa Benkulle. Benkulla on nimittäin erehtymätön kolmonen, kuten näette. Ja se lähtee kaukaa. Miehellä on mittaa 206. Taitaa olla peräti 207. Ja kyllä hän on erittäin hyvä heittäjä. Aikanaan hän pelasi Turun Amikassa ja kyllä elätti Turun Amikaa monesti ja vei mestaruuksien tielle. Sitten mies meni Scotts-tiimiin, nykyiseen Honkaan, ja sitten taisi tie kulkea takaisin Turkuun ja sitten Saloon. Ja tässä nyt sitten ollaan näin. Ja nyt siellä on vaikeuksia Langilla. Hyvä syöttö Conlanille, joka nostaa 2 pistettä. Siellä Olli Breiliin vähän nukahti. Niin hän auttoi liikaa tuonne keskelle, ja siinä oli Samu Lang jo käyttänyt kuljetuksen. Se olisi voinut kysyä siellä omassa mielessä, ja tässä nähdään, kuinka hän on myöhässä tilanteesta. Niin, tuosta Benko Ääriksestä, että jos Benkolle antaa tuonne metrin tilaa tuonne kolmosen taakse, niin sitten voi puolijalla katsoa, että kuinka paljon turhaa siinä oli annettu. Mutta nyt McLendon sitten korjaa tuon aika hyvin tuon puolustus edellisen virheensä ja katkaisee tuon Benkolle tarkoitetun syötön. Eli Dokeri syöttää siinä vähän huolimatta, että Benko heittää kolmosen takarautaan. Korkealla on Rogers, ja nostaako pallon korin? Ei vaan ohi, mutta se tulee kuitenkin salolaisille. Lähtee Lahti kolmonen ohi. Jälleen taistelussa Dokeri, Benkolle pallo tulee ja näin 2 pistettä. Punainen palaa, se on merkki siitä, että kori on tullut. Ja näin ensimmäinen aikalisä, tuon aikalisen ottaa vierasjoukkue Honsu tilanteessa. 15-8 kotijoukkue johto ja peli ensimmäistä jaksoa jäljellä 15 minuuttia 44 sekuntia. Ja mennään tuttuun tyyliin kuuntelemaan, mitä Ensio Helimäki omilleensa kertoo. Hei. Offensively we will be alright 5-on-5 if we make good screens and go inside. But hey, what we need now is tempo. We need this tempo. We are walking the ball now. And we are not getting the rebounds. We have to have everybody there strong. Get the rebounds and even after a basket, let's go. Let's go running. The whole team. We are just walking. Wait, let's go. Let's go, let's go, guys. Puolustus, levypallot käsiin siellä hyökkäyspäässä, screen ei ottaa tuo Salon viikinkiä tai vilppaa joukko joutuu sitten vaihtelemaan ja pelataan pallo korin alle. Vauhtia lisää, siitä puuttui, ei oikeastaan tästä pelistä, mutta se on väärään suuntaan vaan Honsun kannalta tuo vauhti. Aivan. No niin, katsotaan kuinka käy. Ja nyt kun katselee Salon vilppaa joukkuetta, niin siellä on tosiaan 3 tummahipiäistä kaveria, eli Harris, Rogers ja Dokeri. Ja mikä olisikaan sitten Salon joukkue, jos näitä kavereita olisi ollut. 3 pistettä ja sen heittää Jeremy Scott. Ja näin kaventaa tuo tilanteen 15-11 Olli Breiliin. Hyvä syöttö korin alle ja 2 pistettä Dokeri. Ja siinä vielä Scott mielestäni lyö käsille. Mutta Markku Aaltovirta ei puuttunut siihen ja näin 2 pistettä. 17-11 Samu Langin ympyrät ja sitten McLendon, Scott. Katsotaan tuleeko kolmonen, ei tule. Vielä ainakaan. Sieltä tuli 2 pisteen heittori, mutta hyvin oli siinä Rogers mukana tuossa tilanteessa. Näitkö? Hän nappasi tuon käsille. Hyvin hän tikkasi sinne. Kyllä, Dokeri vastaan Lendon ja 2 pistettä. Se oli tuollainen tyypillinen hyvä posti
pelaajan liike, jossa hän postaa ja tulee ulos, kääntyy ja panee pallon pussiin tuollaisella hyppyheitolla. Aivan kuten Kari Liimo teki 65. Vähän on Dick Rogers. Siis 1965. No niin, totta kai. Siinä Dick Rogers on kyllä pikkasen ottanut tuollaista henkistä yliotetta tästä Scottista. Scott on nyt pelaa aika rohkeasti, pelaa lyö joka kerta tuonne tilanteen jälkeen tai ottaa kontaktia. Minusta hän on sen näköinen kaveri, että hänet tarvitaan kyllä koko 40 minuuttia tänään housun paidassa tuolla kentällä. Kyllä, olen samaa mieltä. Ja kerrottakoon nyt sitten vielä sellainenkin asia kaikille jyväskyläläisille, jotka katsovat tätä ottelua, että näistä kahdesta kaverista, tästä nimenomaan tästä Zach McLendonista ja Jeremy Scottista, he olivat Australian sarjassa ja siellä lehtimiehet olivat rankanneet kaikki amerikkalaiset pelaajat Australian sarjassa erilaiseen järjestykseen. Ja tuo järjestys oli sitten sellainen, että Zach McLendon oli 21. ja Jeremy Scott 26. tämän tilaston mukaan. Ja siellä oli 5 muistaakseni lehtimiestä, jotka olivat näin tehneet. Ja se ei ollut mikään arvojärjestys, vaan se oli heidän mielipiteensä. Eli tiedoksi näin. Niin, mutta sehän päätyi ainoastaan Australiassa. Nyt ollaan aika kaukana siitä aivan paikasta. Pitää paikkansa. Tähän asti näiden perusteella voi sanoa, että kaikki kentällä olevat tummahimpiaiset kaverit, ulkomaalaisvahvistukset, ovat pelimiehen. Varsinkin lattia kaatunut James Dockeri on tehnyt kovaa työtä siinä. Nyt siellä on jotain sattunut. Dockeri ilmeisesti nilkkaan. Nilkka taisi mennä, se on ilman muuta paha asia. 2 pistettä lähtee. Lahti kuitenkin. Ja jos tuossa nilkka meni kaverilta, niin se on kyllä ilmeisesti sen syytä vähän, että on nuha ja vähän väsynyt ja silloin tulee tällaisia vammoja. Mutta emme nähneet tuota tilannetta. Tämä oli eri tilanne tässä. Sami lähtee Lahti sieltä 19-13 kotijoukkojen johtoon. Ja siinä nyt hoidetaan sitten nilkkaa, katsotaan kuinka paha tuo on, tuleeko mies kentälle enää vai ei. 13 minuuttia 40 sekuntia vielä tätä jaksoa jäljellä, tätä ensimmäistä jaksoa. Ja kotijoukkue johtaa 6 pisteellä. Ja kentälle numero 7, Mika Westerinen. Miehelle mittaa 204. Hän pitää nyt Zach McLendonia. Katsotaan kuinka kova tehtävä se on hänelle. Nyt siinä olisi Honsulla paikka tässä tasoittaa tätä peliä siinä. Ja kyllä nyt tällainen Conwallin ratkaisu oli minun mielestäni väärä, kun valmentaja ensin Helimäki sanoi, että pelataan korin alle. Ja tähän tapaan. Lendon heittää ensin ohi, korjaa levypallon ja panee pallon pussiin. Ja tuonne johtui kyllä Mika Westerisin. Siinä vihellettiin askeleita, mies hyppäsi sinne hänen eteensä. No juu, 19-15 on kuitenkin tilanne, eli 4 pistettä johtaa Salon Vikings. Ja nyt Mika Westerisen pitäisi kyllä parantaa otteitaan, mikäli tuolla kentällä meinaa pysyä. Siinä on kyllä miehillä mittaa ero aika lailla, kun katselee. Westerinen painaa vissiin 79 kiloa ja Lendon 117 kiloa, niin se on siinä on aikamoinen ero. Sekin pitää painia vähän. Kun tuosta otetaan tuo liioitteluvara 50% pois, siitä huolimatta ero on huomattava. Ja Westerinen tulee sinne jälleen myöhässä eikä saa tuota palloa. Ja katsotaan, ketä nyt vaihdetaan pois. Brainin tulee pois kentälle. Olli Lehto numero 6 näin. Ja myös Ponsu vaihtaa Siitonen pois kentälle. Petri Pääkkönen. Numero 22. Kyllä. 19-17. Tilanne on sitten alun hässäkän jälkeen selkeästi tasoittunut. Eli siellä on nimenomaan Ponsu saanut pelinsä käyntiin. Ja varsinkin kun tuo Dockeri tuolla joutui penkille. Sitten tulee, se on Rogersin heitto, mutta siellä on edessä hyvin Conlan ja näin pallo. Kyllä, se tulee sitten Honsulle ja sitten tulee Penkun komea blokki. Conlan odotti tuossa ja sitten jälleen toiseen päähän ja lähtee Lahti nostaa siinä 2 pistettä. Ja tämä ei ole lähtee Lahti, hän on mennyt vaihtoon. Tämä on numero 8, anteeksi. Ilko Jalonen. Kyllä, pitää paikkansa. Katselin väärin tuota. No ei se, minäkin ihmettelin, että kun toi lähtee Lahti, että taas tollekin puolelle kenttään, mutta täytyy varmaan panna lasit päähän, että näkee. Pääkkönen ajaa korille ja veivaa, mutta veivaa ohi. Ja kuka saa pallon, sen saa Conlan. Ja nyt kyllä tuo selvästi tuo korinaluspeli on heikentynyt Salon vilppaalta. Lähinnä siitä syystä, että Dockeri on kentällä laidalla. Ja Westerinen häärää tuolla korin alla. Tästä on melko varmaa tulossa kori. Näin. Kyllä siellä on fysiikkaa on nyt hyvin paljon vähemmän. Vaikka olisi painoeroakin Dockeri ja Westerisen välillä, niin kyllä Dockeri on erittäin räväkkä ollut tähän asti tuolla kentällä. Tai siihen asti, kun hän loukkaantui. Ja tässä nyt on sitten tämä yksi kuva tästä suomalaisesta koripallosta. Eli kun amerikkalaiset pelaajat huilaa, niin sitten tämä ikään kuin tasoittuu tämä peli. Ja se ei ole mikään hyvä asia näin suomalaisten vinkkelistä katsottuna. Eli amerikkalaisilla on ilmeisesti vähän liian kova rooli tässä hommassa. No hyvin kalastaa Scott nyt virheen.
Ja tuon virheen ottaa kyllä Rogers, ja se on hänen toinen virheensä. Niin siinä Scottia jäi selvästi painamaan, että tuo Dick Rogers teki hänen enää edestään tuo edellisen korjaa. Tässä oli sellainen kuittauksen maku. Aivan. Hyvin haettu kuitenkin tuo kaksi heittoa. Kaksi vapaa heittoa tällä kaverilla. Jeremy Scott Australiasta siis tullut Suomeen. Ja panee ensimmäisen pohjaan näin. Ja nyt ollaan samalla 10-luvulla. Kotijoukkue johtaa vielä 23-20. 11 minuuttia 9 sekuntia ensimmäistä jaksoa jäljellä. Ja myös toinen puhtaasti koriin. Että kyllä ehdottomasti nyt Dogeri pitäisi saada peliin mukaan Salolle, mikäli se mielii täällä jotain pisteitä vielä. Tällä hetkellä tämä on liian yksipuolista tämä peli. Sitten tulee Jalosen kolmonen. Se tulee siitä näin. Ja Samu Langin mielestäni aika laiskasta puolustuksesta. No voisin väittää tässä, että Ilpo Jalosta ei ilmeisesti oikein niin kuin Samu tuossa noterannut sen luokan pelimieksi. Toista ei ole ihan kiinni. Ja täytyy huomauttaa, että Jalonen on tehnyt tässä minuutin aikana 5 pinnaa. Aivan. Ja kentälle on myöskin Honsusta tullut 15, Sami Lehtoranta. Katsotaan sitten, mitä hänellä on tehtävää tässä kentällä. Sitten vaihto, Langi otetaan pois ja Siitonen takaisin kentälle. Tässä tuo virhe, jonka hankki numero 8, Jalonen. Ja pallo sitten päätyi rajalle näin. Sami Lehtoranta, Scott. Ja todennäköinen ajo tai heitto, heitto näköjään. Ja se on eturaudassa. Nyt tulee pallo sinne Westeriselle, joka on 204 pitkä. Sitten Penku Harris. Ja siinä tulee virhe Scottille. Ja typerää sellainen minun mielestäni. Eli hän olisi voinut pysähtyä tuohon Benon Harrisin eteen. Ja Harris oli kakulla pysähtynyt siihen. Hän oli niin lähellä. Nyt riskillä yrittää tuossa katkoa. Ja näin. Siinä vähän käsille tulee tuo pallo tai lyönti. Ja näin se on hänen toinen virhe. Jeremy Scott kaksi virhettä tällä hetkellä. Ja näin tulee sitten jälleen Ilpo Jalosen harhautukset ja sitten tuonne toiseen pään Penkulle. Ja katsotaan, miten tuo käy. Sen käy, tuon heito käy näin. Siinä heittää Olli Lehto kolmosen ja sillä selvä. 29-21. Jälleen nykäs ja nyt nykästään tämmöisen äänkytyksen jälkeen niin kotimaisin voimin. Eli Ilpo Jalonen, Olli Lehto tässä. Dick Rogers on tehnyt yhden korin viimeistä neljästä. Muut ovat sitten näin suomalaistakamiesten tekemiä. Aivan. Siitonen, Lehto. Siitonen kääntyy jonnekin ja heittää jonkun. 7 sekuntia hyökkäysaika jäljellä. Katsotaan, ketä ratkaisee. Tällä hetkellä 4 sekuntia, 3, 2, 1. Kote huomasta. Nyt pitää tulla heitto. Se tulee näin. Ja se on ohi. Ja siellä oli Pääkkönen korin alla. Aivan vapaana ja saa tuon. Ja tässä nyt on mielenkiintoista. Pojat voisivat ottaa nauhan itsellensä Mika Westerinen ja Ilpo Jalonen ja katsoa tuon puolustussijoittumisen. Tuota korjaa muuten ikinä ei se tullut. Ja nyt sitten Dokeri tulee myöskin takaisin kentälle ja Penkku Harris otetaan huilaamaan. Eli tuo vamma ei näköjään sitten ollutkaan kovin vakava. No onni niin, Salo Vilppaalle. On Salo Vilppaalle. Pakko hänet on pistääkin tässä vaiheessa sisään. Mikäli siellä on vamma tullut, niin mitä pitäpä hän on penkillä, sen enemmän turvotusta tuohon jalkaan tulee ja sen vaikeampi on pelata. Aivan. Katsotaan nyt, onko tuossa jalassa. No ei se näytä ainakaan siltä, että siinä jotain vikaa olisi. Hyvin hän tuolla liikkuu. Ja Dokeri on mielestäni kyllä erittäin hyvän tuntuinen pelaaja. Hän on ulottuva, hyvä ponnistaja, hyvä ajaja. Mikä on Rogersin vastaus tähän äskeiseen? Se on 2 pistettä. 31-23, 8 pistettä tuota eroa, kun 9 minuuttia. No tässä näette. Eli 9-14 tuota aikaa vielä jäljellä ensimmäisessä jaksossa. No nyt siellä on vastakkain Westerinen ja Lehtoranta, että sillä lailla ei ole mitään hirveätä häärää. Kun sieltä tulee numero 7, 3 pisteen heitto, Siitosen heitto ja se menee pussiin ja sillä selvä. Nyt kannattaa mainita, kun viimeksi näitä Harri Siitosen täällä meidän kuvaruudussa, niin silloin Siitosella oli solmi ja pikkutakki päällä. Eli hän oli silloin vielä apuhuoltaja tai apuvalmentaja tehtävässä tuolla Honsussa. Mutta näin helppoa se on. Sitten vaan mennä sinne ja pallo menee koriin kyllä. Eli siitä ilmeisesti tulossa yksi vapaa heitto, kyllä näin on. Se on aikamoinen temppu ja yleisö on tyytyväinen. Ja näin Honsu vaihtaa kentälle, Samu Lang kentältä, Jeremy Scott. Ja tässä näette tuon tilanteen, hyvin veivaa siellä, Rogers näin, tip ja tip ja tip ihan kuin jouluna ja pallo on bussissa. Ja huomattavasti pitempi Sami Lehtoranta siinä sai virheen. Mikäs tämän oli muuten tämän herran lempiruoka? Katsotaan ihan täällä, meillä on nimittäin aivan tämmöistä inside-tietoa. Rogersin lempiruoka. Tilanne siis 8,5 minuuttia, ensimmäistä jaksoa jäljellä, 34-26 on tilanne tällä hetkellä. Nyt ei löydetä lempiruokaa, no nyt löydetään. Mieliruoka on
pizza ja omena mehu on mielijuoma. No niin, siinä sitä on sitten teille tietoa. Mikä sun muuten sun lempiruoka? Tommonen karilla maustettu kana. Karilla maistettu kana, no niin. Minä muuten olin eilen syömässä. Siellä oli upea blokki, mutta se hyväksytään tuo kori. Ei voi mitään. Siinä hyvin Westerinen kuitenkin oli mukana tuossa tilanteessa. Katsotaan tämä tilanne näin. Pallo osuu lautaan ja se on hyväksyttävä tuo kori ilman muuta. Eli 2 pistettä ja tilanne on 34-28. Niin oli blokki syömässä eilen Mate, Mäti ja Plinia tuolla Uudenkaupungin pohjassa. Voin sanoa, että ne on maailman parhaita, mutta se siitä. Jos vaan niin kuin joskus eksyt sinne suuntaan, niin käypä. No minä söin tuossa viikko sitten, söin Made Mohennosta, joka oli myös erinomaista, mutta kyllä Blinit olisi maistunut mullekin. Joo, toivottavasti kukaan ei suutunut, kun mä alettiin puhua tämmöisiä asioita. Hyvin ajaa Samu Lang sinne korille ja nostaa pallon pussiin Dokerin edestä. Se oli upea suoritus Samu Langilta. Ja jälleen tuo 9 pisteen kaula on kaventunut 4 pisteeksi, eli kotijoukkue johtaa vain 4 pisteellä. Dokeri heittää katon kautta, tuon heito se ei mene mihinkään. Westerinen on pitkä, mutta hän ei kyllä sijoitu tuolla kentällä nyt sillä tavalla kuin pitäisi. Ja 3 pisteen heiton heittää entinen apuhuoltaja. Valmentaja. Nyt. Näin tarttuu nämä pikkuvirheet. Niin, ja näin. Siinä 3 helposti koriin. Ja 1 piste eroa ja kotijoukkue ottaa. Aikalisä mennään kuuntelemaan, mitä Tero Järvinen sanoo. Hei, hyökkäykses in offense. Switch the side and bring the ball in and out now. Ei ole yhtään sisäsyöttöä tullut. Okay. You go post, okay. Weak side come high post. Ja täällä hei, aina auki. Heikko, weak side is open, always. Don't force in the post. Press the ball outside or look other side. Okay. Hei, puolustu nyt defense. Sulla tulee lang, ota sä backkönen. Backkönen ei heitä. Okay. Look who you got now. You take number 7, he can make 3s also. Sieltä Tero Järvinen kehotti omaa joukkuettaan pelailemaan palloa sisään ja ulos. Et kyllä tuossa kieltämättä Salon hyökkäyksessä on tapahtunut semmoinen pikkuinen ilmiö, että tuo punainen 3 pisteen heittoviiva on myös ollut samalla tuo pelaajan sijoittumisviiva, että pallo on kierrätetty sen takana ja heitetty sen takaisin. Ja hän myös tuossa veikkasi, että Petri Pääkkönen ei heitä, eli hänelle saa taas sitten täällä puolustuspäässä tilaa. Katsotaan, tuleeko pallo Petri Pääkkösen käsiin heittopaikka. Ilpo Jalonen, vaikea heitto, mutta kori. Hyvä suoritus. Erittäin tuommoinen ennakkoluuloton. Aika tuommoinen, sanottaisiko, itseluottamusta täynnä oleva toinen kotisaliliike. Aivan. No niin, mikä on sitten Siitosen vastaus tähän? Syöttö Lendonille, Sackmack Lendon, mutta siellä oli blokki hyvin mukana ja näin tuo heitto epäonnistui ja nopea hyökkäys Dokeri ja panee pallon pussiin niin, että telineet rätisee. Jälleen pieni karkumatka, eli aika lisää auttoi. Tässä tuo tilanne, katsokaa. Näin ja siinä voi katsoa, että oliko nilkka kipeä vai eikö. Aivan. Samu Langin heitto välittömästi ja koriin. Siinä ei ollut mitään numero 11 Sami Lähteenlahdella sanottavaa. 3 pistettä se on ohi. Ja jälleen siellä näitkö, minä nyt jostain syystä tuon Mika Westerisen peliä katselen, hän on pitkä pelaaja, niin jälleen hän oli kädet alhaalla ja hän oli siellä tilanteen takana tuossa levypallossa. Ja sitten tulee Siitoselle pallo ja se menee myös koriin. Ja Jeff Dockeri blokkaa sen sisään siinä varmuuden vuoksi. Kyllä. Niin tuo Mika Westerinen on kovasti hintelän näköinen kaveri ja tässä nyt näkee sellaisia asioita, perusasioita, mitä häneltä unohtuu, että kädet pitäisi olla pitkällä miehellä aina ylhäällä, että kun hän laskee ne alas, niin hän hyödyttää silloin itseään pienempiä pelaajia kentällä. Kyllä näin on. Virhetekijänä Petri Pääkkönen, numero 22, ja siitä pääturaja Salon. Onko se nyt Vilpas Viikings vai? Kumpi tahansa. Odotellaan nyt kyllä Pekku Harista kentälle, minusta hänen pitäisi kyllä tänne tulla ilman muuta. Siinä oli virhe Langilla, mutta Ilpo Jalonen ei käyttänyt sitä hyväksi, olisi pitänyt hypätä, niin. Kyllä, heittää. Rogers käyttää tuon tilanteen hyvin hyväkseen ja panee pallon pussiin. 5,5 minuuttia ensimmäistä jaksoa jäljellä, kotijoukko johtaa 40-37. Hyvä tasoinen, mukava peli, yleisö hyvin mukana täällä. Ja mikäs täällä on ollessa? Sackmack Lendon, hyvä harhautus ja pallo pussiin, siellä Dokeri lähti leijumaan ja aavistamaan tuota heittoa. Ei liikaa ennakko. Sanottiin Mika Westeristä mitä tahansa, hän on pelannut erittäin pitkän vaihdon. Kyllä. Dokeri aivan vapaana ajaa korille, häntä rikkoo sitten
Jack McClendon, ja se on hänen toinen virheensä, ja se on myöskin Jyväskylän 7. joukkuevirhe tämän jälkeen. Tämän jälkeen heitellään sitten vapaaheittoja. Ja nyt siellä sitten Benkuaris tuli kentälle, kuten tuossa äsken vähän uumoiltiin ja odoteltiin. Niin siellä on pisteenä eroa, ja nyt siellä on Salolla tuo aloitusviisikko oli Breilinia vaille sama kuin, eli tässä pallon kanssa oleva Ilpo Jalonen on ainut, joka ei ollut aloitusviisikko. Dokeri aivan vapaana, heittää korin alta ohi. Hän hyppäsi liikaa eteenpäin. Kyllä. Siinä oli aika lähellä pallo lähteä Samu Langelta, mutta hän hallitsee tuon tilanteen, antaa Siitoselle, joka heittää kolmosen korin. Siitosella on muuten aika kova onnistumisprosentti tässä kolmosissa ollut sen jälkeen, kun hän tuli, palasi kentälle oikeastaan. Hän ei pitänyt tällä kaudella pelata ollenkaan. Ja näin siellä Rhodes ajaa. Hän vaatii siitä itsellensä virhettä, mutta näin ei kuitenkaan vaurasta tee. Ja pallo sitten jälleen Salolla. Näin pallo sisään Benkulle, mitäköhän Benku tuosta tekee, todennäköisesti kääntyy ja heittää, tuo aika vaikea heitto, mutta se on Benku heitto. Mutta se pistettiin, Benku pisti sen vielä tuon reiden ympäri, siis tuossa hänellä on oikein reiden ympärillä on teippiä, hän sen jalan varassa hyppäsi, että aika kova suoritus. Kyllä. 42-42 ja 4 minuuttia 19 sekuntia, ottelun ensimmäistä jaksoa jäljellä. Mikäs täällä on ollessa ja katsoa hyvää ottelua. Sitten pallo on lähteä Lendolilta, mutta ei lähde Pääkkönen. Nyt Pääkkönen sitten heittää kolmosen, heittää ohi ja levypallo tulee. Se tulee lähteä Lahdelle ja näin hän käynnistää nopean. Onko se Ilpo Jalonen, kun siellä vilkistää? Kyllä. Ja pallo Benkulle ja Benkku todennäköisesti kääntyy jälleen. Ei. Antaa hyvin Rogersille, joka on vapaana. Hän lähtee ajoon. Ilpo Jalonen harhauttaa, jalan viivalla heittää. Se on kakkonen, mutta se on ohi. Mutta hyvin taistelee tämä Dokeri näistä levypalloista. Siinä oli askeleita, kyllä. Ja vaurasti sen myös näki. Ja näin tuota koria ei tietenkään hyväksytä. Ja vaihto. Ja nyt sitten takaisin kentälle Jeremy Scott, joka huilasi vähän aikaa. Ja tuossa näette nuo askeleet aivan selkeästi. 42-42, 3-45. Ottelun ensimmäistä jaksoa jäljellä. Samu Lang kantaa palloa. Siinä on melkoinen ämpäri. No täytyy myöntää, kun katsoi Suomi-Slovenia EM-karsintaottelua, niin kyllä Slovenia pelaajilla oli kyllä vähintään samanlainen kaava tuossa pallossa. Joo, minua tämä ei häiritse ollenkaan, mutta sitten välillä kun näitä tulee näitä tilanteita, niin sitten, no joo. Siinä saa kyllä hyökkää pelaa suunnattoman suuren edun, kun hän saa kyllä saa valtavan edun. Hän pääsee suoraan ohi. Nyt pelataan sisään pallo aivan oikein sinne Benkulle ja Benkku murjoon. Benkku murjoon tuo korin. Konnulan ei voinut mitään siinä. Hän on sen verran lyhyempi, että ei siinä mitään. Se on aivan selvä pässin liha. Sillä lailla. Se on siellä. Konnulan olisi kannattanut käyttää enemmän. Hän on painaa ilmeisesti suurin piirtein saman verran kuin Benkku. Hän olisi kannattanut enemmän käyttää vaan painoa tuossa vastaan, koska pituudessa hävii. Samu Langin liian nopea ratkaisu tai hätäinen. Ja näin pallo ei mene koriin. Ja Dokeri tulee. Siinä oli hyvä yritys, mutta valtaisa yritys. Kyllä. Se olisi ollut upea kori. Aivan. Siinä pikkasen, ehkä puoli metriä liian kaukaa joutui Dokeri ponnistaa tuohon. Mutta yksi asia, mikä pitää muistaa, ja se on se, että tosta ei tule enempää kuin 2 pistettä. Aivan. Aivan. Siitä voi puhua kauemmin kuin useammasta korista. Kyllä. Jeremy Scott kuitenkin hyvin vaivattoman näköisesti pallo pussiin siinä. Se oli lähteenlahden yli, kun tuo kori tehtiin. Lähteenlahti, Benkku, Harris, Rogers. Nyt kolmosia odotetaan tältä Rogersilta. Hän antaa kuitenkin Jaloselle sen pallon. Näin. Hänellä olisi tilaa itsellä ollut äsken mennä tuonne korjalle pelaamaan. Katsotaan, pelataanko sisään jälleen. Kyllä pelataan Benkulle tuo pallo. Pelataan, mutta hän ei sitä saa. Siellä on Jack McClendon nimittäin erittäin hyvin edessä. Sitten tulee Honsu, Samu Lang. Nyt on hyvä syöttö Siitoselle. Ja Siitonen panee pallon pussiin. Ja näin vie Honsu toista kertaa tässä ottelussa johtoon. Tilanne 46-44. Ja viimeinen 2-minuuttinen on lähtenyt jo käyntiin tässä ensimmäisellä jaksolla, kun näitte tuon korin. Ja yksi asia on aivan vapaa, mutta hänelle ei palloa pelattu. Nyt pelataan ja se on kolmonen. Tässä näkee se taas, että Benkku ei voi jättää vapaa. Ei voi. Kyllä hänellä sellainen käsi on. Tällä kolmosella kotijoukkue siirtyy pisteellä johtoon. Sitten tulee Jeremy Scott ja Dokeri on kyllä korkealla. Se täytyy kyllä sanoa. Hän menee kyllä upeasti. Ilpo Jalonen ja sieltä laudan kautta upeasti pallo pussiin. Ja se on merkki siitä, kun 1.24 ensimmäistä jaksoa jäljellä. Tässä näette tuon komean hyökkäyksen, jossa se on Ilpo Jalonen, joka panee pallon hyvin pussiin. Ottaa Ensio Helimäki aikalisä. Hey, next offense. Yeah, hey, Alan, this one. Jerome, Samu. On the same side, on the right. Jak mä haluan? Hatte, klassu.
Osu. Hey, make sure we have a good screen on both sides. Once you cut and Samu passes to Al, he's going to screen you. So, Alan, you can choose both sides with whoever is open this time. And hey, let's play good defense on Harris now. Klaso will be on him. He's going to shoot. He's the best shooter. Ala Anderssonille syöt. Okei. Siellä Esio Helimäki piirsi seuraava hyökkäyspelin aika tarkkaan. Ja kentälle tullut Klaus Selman, hän otti Jamback Glendonin pois, aikoo pitää sitten seuraavassa puolustuksessa Vernon Harrisia, jota Esio Helimäki piti heidän tämän salojoukkueen parhana heittäjänä. Katsotaan nyt, että toteutuuko tuo. Eli molemmille puolille tulee hyökkäyspäässä screenit. Samu langtoa pallo ylös ja tuosta Conlanin pitäisi tehdä Scottille. No niin, katsotaan. Siellä on paikka ilmeisesti. No niin, se meni sitten siihen se hyökkäys. No se oli hyvä, erittäin hyvä veto Tero Lahtiselta. Siis Järviseltä, anteeksi. Eli Vilppaan valmentajalta. Hyvä veto tähän paikkaan. Se oli hyvä veto, erinomainen, mukava tällainen pieni yllätys. No Siitonen, katsotaan onnistuuko jälleen. Aivan usko. Aivan uskomatonta, se voidaan kyllä sanoa. Mä vaan sutaisin tuo pallo ja se on aina pohjassa. No mikä sitten on heitellessä? Peli on hänen päivänsä on tänään. 47 sekuntia ensimmäistä jaksoa jäljellä. Ja pallo pelataan liian korkealle Dokerille. Siinä lähtee Lahti. Se ei syötä oikein vaan. Se on liian kovakin tuossa. Kyllä se on liian kova. Lang, Selman, Conlan, Selman aivan vapaana heittää ja heittää koriin. Ensimmäinen paikka ei kelvannut, siinä Conlan pakotti sitten tuon Selmanin oikeastaan heittämään. Kaksi pistettä on tällä hetkellä vierasjoukkojen Honsu johdossa. 51-49, 23 sekuntia peliaikaa jälleen ensimmäisestä jaksosta ja 17 sekuntia hyökkäysaikaa. Katsotaan mikä tässä on ratkaisu, se on pallo Rogersille, joka nousee heittoon ja heittää pallo pussiin. Ja vielä viimeinen hyökkäys, sen saa Honsu. Nyt pelaisin Siitoselle tuon kolmosen ilman muuta. 5-4-3. Lang tulee. Sitten on Conlan, joka heittää kolmosen. Ja miksi tuota ei pelattu Siitoselle? No, Conlan oli täysin vapaa. Aivan, mutta Siitonen olisi ollut samassa paikassa vapaa. No mitä näitä selitellään? Ensimmäinen jakso on päättynyt tasalukuihin 51-51. Ja nyt ei mitään muuta kuin odotellaan, miten toinen alkaa. Kotijoukkue johtaa yleisen riemuksi 5 pisteellä. Se mikä ei ehkä ensimmäisen puolen näkynyt niin paljon tästä Jerome Scottista ja Chad McLendonista. Ja pelasit aika paljon joukkoilla. Nyt on tullut pari tuommoista soul-ratkaisua ihan omaan pussiin pelaamista ja aika huonolla prosentilla. Ja näin molemmat joukkueet vaihtavat. Kentälle tulee Conlan, Honsusta ja kentältä Siitonen. Ja myös Vilpas vaihtaa, lähtee Lahti pois. Ilpo Jalonen, joka oli mielestäni ensimmäisen jakson piristysruiske Vilppaan paidassa kentällä. Ja näin pallo pelataan jälleen Penkulle. Katsotaan mikä on Penkun ratkaisu. Hän ajaa tuonne parkkeeraa tuonne korille näin ja nousee siihen omaan heittoonsa. Ja loistavasti oli Dokeri siellä jälleen tuossa pallossa. Todella loistavasti. Mutta hän epäonnistui tuossa siilauksessa. Ja siellä työntää, Jeremy Scott työntää nyt pois vapaalla kädellä Ilpo Jalosen ja näin pääsee heittämään. Uusi taistelupari Selman Breiliin. Conlan vetää jälleen kolmosen, vetää ohi. Ja kyllä siellä Dokeri hakee korkealta tuon pallon. Nyt tulee virhe sieltä. Ja Lendon ottaa siellä kolmonen virheensä numero 11, kyllä. Ja päätön rajasta lähdetään. Ja tällä hetkellä Honsun amerikkalaiskaksikolla on 3 virhettä molemmilla. Ja sehän ei ole hyvä asia. Ei ole ollenkaan. Kyllä näitä kavereita tarvitaan tässä koko ajan. Heidän varassa aika paljon peli on pyörinytkin, mutta tuosta James Dockerista, niin kyllä hän irtoaa tuosta latkiasta. Hyvin kapeista jalkaa. On upean näköistä katsoa. 3 pistettä heitteenä Ilpo Jalonen. Ja nyt tulee Rogersilta aika moni lyönti siinä. Klaus Selman ja Kas punottava vielä toi lyönnin jäljeltä. Niin, siinä nyt Ilpo Jalonen veti mielestäni vähän harkitsemattoman 3 pisteen heito tällä kertaa. Katsotaan mitä Siitonen tekee. Heittää todennäköisesti, kompastuu sinne. Siinä on puolustajan jalkaa hieman edessä ja siitä tulee virhe varmaan tärkeä. 8 valkoinen näyttää aaltovirta ja näin päätörajasta lähdetään. Ja se on tuo pallo sitten Honsun. Kotijoukkue johtaa siis tilanteessa, kun 13 minuuttia 43 sekuntia on peliaika jäljellä, kun näette tuon Siitosen dyykkauksen. Johtaa 5 pisteellä, 13.43 on siis otteluaikaa vielä jäljellä. 68-63 ovat numerot.
Ja melkoiset niin kuin lämmin tunnelma täällä on pelaajia ja yleisö keskuudessa. Kyllä. Nyt Dockeri ottaa etupuolelta Jack McLendonia. Ja näin sinne palloa ei saada. Conlan ajaa väkivahvasti tuonne korille, pudottaa pallo. Siinä mielestäni olisi voinut... Se on hyväksyttävä. Se pysähtyy sinne. Ei, sinne se menee lopulta pallo. Se oli selvä peli, siinä ei ole mitään. Mutta siinä oli kyllä Conlanin melkein, voisiko sanoa, pallon pudotus. Eli kaksi taktinen. Tuosta se nähdään. Olisiko tuo epäsäännöllinen kuulutus? No kyllä, se oli hyvinkin epäsäännöllinen. Joka tapauksessa pallo on bussissa, eroa 3 pistettä. Rhodes laidassa, Scott pitää. Katsotaan, miten tuo pallo nyt sitten ja minne se työnnetään. Dockerille se työnnetään. Dockeri ajaa sinne ja menettää tuon pallon. Ja sitten tulee Siitonen ja Braille. Nyt on mielenkiintoisia tilanteita täällä. On. Se oli selvä peli. Siinä Braille rikkoo selkeästi. Ja näin se on jo Salon 4. joukkuevire kyllä. Molemmilla on 4 joukkuevirettä. Ja 13 minuuttia otteluaikaa jäljellä ja pallo on Honsulla. Hyvä. Nyt eletään semmoista ottelun ratkaisuhetkiä periaatteessa. Kuka tässä nyt säilyttää malttinsa? Scotti kolmonen lähtee näin. Se on ohi oikein paljon. Ja näin pallo jälleen sitten Ilpo Jalosella. Ja pallo työnnetään penkulle. Jalonen, Dockeri ja sitten maan kautta Rosesille, joka harhauttaa ja nousee heittoon ja heittää ohi. Mutta penkku on siellä korissa. Ja siellä on myöskin Braille, näyttää tuleva askele. Hän ei oikein tarvitse päästä irti tuosta heitosta millään. Braille on isot kourat ja erittäin pitkät käsivarret vielä, niin hän viivyttää tuota heittoa aika pitkään. Siitonen kääntyy ja heittää. Se on siellä. Aika lisään ottaa Salo Vilpas. Ei siinä ole mitään, jos tommonen päivä on, niin en mä ole ennen nähnyt kyllä, mutta sinne vaan kannattaa silmät kiinni heittää. Mennään kuuntelemaan. Now we force too much. Hey, bad shot, bad shot. Put the ball and move. In and out, in and out. Take your now on point. Opakansin, sul tulee 7. Ilman palloa se. Siinä pitää nyt, että saa yhteenkään screenin jäädä. Okei? Okay. No, pakko ottaa. Tää, sä tulet pois. Niin. Tää, ei. Hei, Pate, sä oot kehis. Saat kehis. Ilpo tulee pois. Hei. Toinen juttu, box out. Everybody rebound. Hei, ei meillä ole mitään hätää. Couple of fast breaks now. Noniin. Two. Kova alas. Tämä tässä oli odotettavissa, kumpi valmentajista ottaa ensimmäisen aikalisen, koska pelistä oli kadonnut jollain tavalla kontrolli molemmin puolin. No nyt se tuli ehkä luonnolliselle puolelle, koska Salo tässä on menettänyt tuon johtonsa. Sitä on enää pisteen verran, 68-67, Vilppaa tai Vikingien johto. Ja kentälle nyt sitten Olli Lehto ja Ilpo Jalonen pois. Ja näin, kun 12 minuuttia 17 sekuntia peliaikaa jäljellä, johtaa Salo 68-67, Lehto laskeleita. Aivan selkeät askeleet, turha valittaa. Hän lähti tekemään ennen kuin pallo oli käsissä. Joo, kyllä. Ja näin jälleen pallo Honsulla. Ja kyllä, nyt kannattaisi pelaa Siitoselle tuota palloa. Ja Siitoselle antaa ohjeet. Heitä joka kerta, kun saat palloa. Se nimittäin tuntuu menevän sinne. Niin nyt on se ero, että Dick Rogersille, jolla oli käsi kumman ensimmäisen puolen. Hän on pakottanut tuota heittää. Heitä Siitonen. Siellä on. Se on pitkä. No nyt se oli vähän pitkä. Selman, nyt siellä on Lendon vieläkin 3 sekunnissa. Nyt lähti vasta pois, kun yleisäänet huusi sieltä pois. Conlan puskee korin alle. Lendon, se on hyvä heitto, mutta se on ohi. Ja levypallossa on Braileen ja Selman. Ja Selman ottaa siinä virheen. Ja näin pallo kotijoukkue Vilpas Vikingseille. Ja päätyäjät rajasta lähdetään. Tässä näet tuon tilanteen. Ja näin Rhodes tuo palloa ylös. Dockeri on ollut aika toimettomana pitkän aikaa. Onko se siitä johtuva, että Lendon puolustaa hyvin vai eikö palloa ole saatu hänelle? No nyt Dockeri semmoinen havainto tässä, että hän on erinomainen korjaamaan muiden jälkiä tuolla hyökkäyskorilla, mutta ei ole itse niin hyvä luomaan noita tekopaikkoja ollenkaan. Ja nyt Siitonen tuo palloa, antaa korin alle sinne Conlanille, joka punnertaa ohi ja levypallo taistelee Selman vai Braileen. Ja onnekkaasti Conlanin jalasta yli. Kyllä, siinä Braileen työntää tuo pallon, eli heittää normaali tavalla Conlanin. Tässä näette tilanteen uudestaan ja siitä pallo Salolle. Näin se tulee ja sitten hän hyppää tuonne ja sen enempää ei nähtykään. Mutta nyt pallo on kuitenkin penkulla ja katsotaan mitä penkku tekee. Parkkeeraa tuonne korille näin ja
20 hyökkää virheeksi. 21 Benkku ottaa hyökkäysvirheen. Aika rohkea ratkaisu. Tänään on huutaminen kannattanut. Tuossa se tulee tuon vapaan käden käytöstä, eli Benkku siinä saa pikkasen soltaan vetää kynän täällä Klaus Selmanin taakse. Tai ilmeisesti siitä tulkitsi Tero Vaurasta tuosta hyökkää virheen. 10 minuuttia 56 sekuntia otteluaikaa jäljellä. Ja pallo Conlanilla, sitten Korinalle Lendonille, joka harhauttaa, tulee sieltä pois, hänet blokataan. Siinä Dockeri blokkaa upeasti ja sitten on Olli Lehto, katsotaan mitä hän tekee korin kuin varkain. Ja tuon korin jälkeen ottaa sitten aikalisen puolestaan Honsu, Hongikon nuorisoseuran urheilijat. Ja mennään sitten sinne kuuntelemaan mitä siellä nuorille. Kauniille pelaatte ja pelaajille kerrotaan. Yes, hey, we take Lassu out, Alan, you take Harris now, Bernard Harris. Hei, ja Hatelle tulee Braille, oliko sulla jo? Mulla oli Lehto. Joo, nyt tulee Braille, jos sulle tulee pikki. Hei, now, on offense, play the fist there, but be ready from the fist to go to flex and get some movement. We got now Samu back, let's go run the floor every time. Hey, somebody come back there. Somebody come back for the speed. Yksi vaihto ja hyökkäys päässä nyt sitten kahdenlaista systeemiä tarjosi Ensio Elimäki siinä. Se mikä on pistänyt silmään tässä, kyllä ei tämä enemmän eikä ollut niinkään tuon Honsu huono puolustuksen seurassa tässä, että Salo taas mikä sun 5 pisteen ero, vaan hyökkäys päässä on syntynyt niin huono ratkaisu, että ollaan päässyt juoksemaan nopeasti. Kyllä. Samu Lang palasi kentälle näin, Siitoselle pallo, Lehto puolustaa Siitosta, ottaa sinne vähän käsille, Siitonen nousee ja heittää kohdin. Niin, tässä on yksi mennyt ohi, se meni ekallakin pohjalla, se on nyt kiintiö täynnä. 10 minuuttia, 22 sekuntia otteluaikaa jäljellä, kotijoukkue johtaa 3 pisteellä, 72-69, ja se voidaan kyllä sanoa, että melkeinpä Siitosen hyvällä pelillä. Olli Lehto Breiliin, Dockeri heittää, se on aika uutta. Ja näin siinä sitten käy, se menee ohi tuo heitto ja jälleen tulee Honsu. Katsotaan mitä Siitonen tekee, heittää todennäköisesti. Kyllähän Siitosen heitossa on mukava rytmi ja tasapainoinen se on, mutta täytyy myöntää, että häntä ei ole juurikaan päästy häiritsemään tuossa heitossa. Sen sijaan nyt tämä pelaa Jet McLendon pakottaa omaa heittoon aika kyllä lailla. Liikaa. Koska hänen heittonsa kun sitä häiritään, niin selvästi se tarkkuus kärsii. 9 minuuttia 43 sekuntia otteluaikaa jäljellä ja Rogersilla pallo puolessa kentässä, hän rauhoittaa peliä, 16 sekuntia nyt hyökkäysaikaa jäljellä. Hän pelaa yksin. Hän pelaa pallon Dockerille upeasti ja sitten tulee kori, sen tekee Olli Breiliin. Siellä rikottiin Dockeria, se oli tuollainen alley-oop-temppu, joka siinä koitettiin tehdä. Ja sitten Scott tuo pallon, näitä tuon tilanteen ja Scott antaa, ei anna mihinkään, kun ei ole mitään kelle antaisi, Siitosella pallo. Sitten Scott ja vetää tuosta todennäköisesti kolmosen, ei jos Rogers ei tule lähemmäksi. Hakee rytmiä siinä, harhautuksia noin. Hyvin tulee Rogers käsineen sinne. Näin sitten Conlan, joka on menettää pallon ja näin se peneytetään sitten. Se tulee Benkku Harrisille ja Benkku sanoo, että rauhoitetaan vähän peliä ja pelataan varma häkki. 74-69, Rogers ajaa korille ja tuota ei voi kuin ihailla. Siinä oli Jeremy Scott ikään kuin, no meillä sanoo stokka ovissa, mutta ovissa kuitenkin, näin. Kyllä Rogersilla on yliotettu on Scottin ihan selvästi, sekä puolustus että hyökkäyspäin. Katsotaan, ottaako Scott tuosta virhettä. Ja nyt on aika murheellisen näköistä tämä tilanne. Muutamalla nopealla hyökkäyksellä, kuten Tero Järvinen sanoi, Svilppaa valmentaja. Honsu, tai anteeksi, Vilmas hankki tuon johdon 78-69. On tilanne tällä hetkellä 8,5 minuuttia otteluaikaa jäljellä ja Honsun aikalisen. Anything now, but on the fast break, let's try to find the open man, let's pass the ball. Hey, on the flex, every time when we have the ball here, let's have the start with a good screen here. And hey, we have, because they are trying to deny, watch for the back door too. Hey, take care of the ball now, it's almost 9 minutes left. Come on, let's go. Edellinen aikalisä meni vähän harrakoille, koska ei oikeastaan päästy toteuttamaan niitä hyökkäyskuvioita. Tässä tuli harhasyötöillä tämä ero, lisäero, mitä Salolle oli, niin se tuli juuri näistä
Tässä oikeastaan näkee pelaajien väsymyksestä helposti se, että ihan perusasioita tämmöisiä, kun skriini tehdään, kuinka paljon palloa tullaan vastaan, niin väsyessä nämä hommat tehdään hitaammin ja vähän ei olekaan niin terävästi. Ja sitten ollaan lähempänä korjaa silloin, tuo tulee puolustuksella huomattavasti helpommaksi tämä homma. Ja tällä hetkellä täytyy sanoa myöskin se, kun Siitonen heittää kolmosen, nyt heittää ohi, mitä? Mitä nyt tapahtuu? Nyt siellä on virhe, Maurasta ei vihellä mitään muuta kuin liikkuvat. Se on aivan selkeä virhe, mitä siinä tapahtuu? No jaa, aika ei, hyvin, mitä aika siinä hyvin, tapahtuu? Aika hyvin Siitonen pääsee siinä. Taisteltiin pallosta. Näin. Se on hyvin, hyvin Rodgers vielä torjui toi ensimmäisen Siitosen heiton, mutta totta kai se meni loput sisään. Dockerille jälleen pelataan ja hän tekee korin. Kyllä täytyy sanoa, että on sopiva parivaljakko. Lendon ja Dockeri ja sitten Rodgers ja Jeremy Scott. Ja se on, nämä ovat kyllä pysäyttäneet nämä herrat, voi sanoa, totaalisesti. Pallo pelataan nyt sitten joo, tuonne. Ja Scottille tulee tuosta pelijohtajalta aivan liikaa menetyksiä. Nyt siinä oli kolme menetystä. Kaksi Honsulla ja kaksi Salolla. Ja Samu menee loppuun asti. Samu menee ja nostaa pallon pussiin. 80, 73, 72, 7.25 otteluaikaa jäljellä. Ja Ilpo Jalonen tulee sinne sitten toiseen päähän. Näinä pelataan Rogersin kautta tuo pallo ilmeisesti sisään Bradenille kyllä. Siinä on nyt samanlaiset järkeleet tuolla puolustuksen Breiliin ja Connellan. Mikä on Breilinin ratkaisu? Harhautus sitten heitto. Se on katon kautta tuo heitto. Rogers hakee tuolta korkealta tuo levypallo. Sitten häntä rikotaan. Ja Scott on ilmeisesti rikkojana. Katsotaan mitä näyttää tuomari kyllä. Punainen 23. Jeremy Scott hänen neljäs virheensä. Joku 7:05 otteluaikaa jäljellä. Tässä näette tuon tilanteen. Tuossa virhe vihelletään vapaa heittoihin. Ei siellä Breilin voi olla missään tapauksessa, vaan Rogers. Näin hän meneekin sinne. Ja on, anteeksi, Vilpas johtaa 7 pisteellä. 80-73. Ja Jeremy Scott otetaan pois ja kentälle Pääkkönen. Yksi asia oli aivan selkeä se, että Jeremy Scott oli tuo virhe tai ei. Suuri virhe tapahtui siinä, että ne sulkeutettiin Rogers ja levypallo. Se on totta, se on totta. Ennakoinut tilannetta niin kuin sanotaan. Ei, siellähän Breilin otti tuon heitomista koko tilanne lähti ja aivan. Sitten Scott oli aivan, hän oli 3 sekunnin alueen ulkopuolella ja Dick Rogers hänen miehensä pelasi sitten korjaalla pallon. Aivan. Ja näin Siitonen, hän on heittänyt yhden tänään ohi. Nyt oli vapaan käden käyttö, se oli aikamoinen vihellys siinä. Tämä on nyt sellainen asia muuten. Katsotaan nyt vielä, tulee Dick Rogersin käsi tuonne kylkeen. Kyllä, se oli ihan selkeä. Hän työnsi näin vapaalla kädellä. Ja tämä on muuten sellainen asia, mikä tapahtuu aika usein, jos olet huomannut, että tuo vapaan käden käyttö on vähän sellainen epämääräinen asia monelle. En tiedä, mutta no nyt siinä oli virhe. Joo, nyt meni tasoihin. Nyt se meni tasoihin, mutta onko tuossa nyt mitään mieltä? Ei ole, koska Harri Siitosen heittoputki menee poikki tuolla. Joo. Nyt oli vähän huono jakso tuossa. 6.47 otteluaikaa jäljellä. Ja siinä virhe, se on Langin kolmas virhe. Ja samalla se on myöskin Honsun joukkojen virhe. Tili on tällä virheellä täynnä kyllä. Ja pallo päädyssä, se on nyt Vilppaalla. Pelataan kauas tuonne Dockerille. Ja näin Jalonen. Ja tilanne on 82-73. Breiliin Siitonen. Breiliin harhauttaa ja tuo heitto. Meinasin sanoa, että meneeköhän tuo nyt sisään, mutta se vaan meni sisään. Se meni sisään. Minä olin varma, että Olli Breili yrittää heittää levy kautta, mutta hän muutti tuollaisen korkeakaariseksi tuo heiton. Siitonen ajaa päädyn kautta, hänet pysäytetään siellä nyt ja on, näin pallo. Nyt on pikkasen ilmassa sellainen, että tuosta tilanteesta katsotte, että kumpi tuon kontakti aiheuttaa, vai onko se sellainen kontakti, joka nyt sallitaan ylipäätään koripallossa. Vähän hakee niin kuin linjaa tässä loppuun kohti tämä erotuomarien työ. Molemmilla joukkoilla kuitenkin nyt joukkojen virheet täynnä. Seuraavan kerran virheistä heitellään aina viivalta vapaa heittoja. Vilpas johtaa 84-73, 6.22 otteluaikaa jäljellä. Tällä hetkellä kaikki näyttää hyvältä valkopaitaisten leirissä, mutta kaikki on tässä pelissä mahdollista. Kuten näette, siinä Pääkkösen niin sanottu anna ja mene tilanne, tai oikeastaan takaovi tilanne, jossa hän pelaa itsensä harhauttamalla vapaaksi. Saa hyvän syötön Siitoselta laidasta ja näin pallo pussiin. Se oli hyvä peli, erinomainen peli. Oli siinä Dick Rogers, oli turhan ahne. Hän oli saada poikki tuonne, tai aavistaa tuon ensimmäisen syöttöyrityksen jälkimmäisen. Nyt on kaksoiskuljetus tuossa. Siinä ilmeisesti tuomari tulkitsi, että Pääkkönen pääsi tuohon väliin käsinensä. Nyt kuitenkin tulee Rogers, joka pyörittää pallon pussiin. Aika voimakkaita pelaajia ovat nämä Vilppaan pelaajat. Rogers
ja sitten tämä Dockeri, ja nyt virheen tekijänä on siellä 13 Breiliin. Se on hänen kolmas virheensä, siitä tuloksena 2 heittoa. Ja nyt Cheetone otettiin pois kentältä ja kentälle takaisin Jeremy Scott. Hänellä siis 4 virhettä rasitteenaan ja muita 4 virheen miehiä tässä ottelussa ei ole, ei kummassakaan joukkuessa. 3 virhettä on kyllä aika monella pelaajalla. Esimerkiksi Jack McLendonilla on 3 ja sitten siellä on Samu Langilla 3 virhettä. Ilpo Jalosella löytää, kyllä näitä on useampia. Yes. Dick Rogers on pelannut tänään erittäin vahva peli, kyllä, molemmissa päissä. Et oikeastaan Jerome Scottin, kun ilmi on kovasti apea, niin se on aika paljon Dick Rogersin syytä. Kyllä, hän on ollut erittäin hyvä tänään ja pitänyt tämän Scottin pimennossa. Ja kyllä, en ole pitkään aikaan muuten nähnyt McLendoninkaan tekevän koria, eli kyllä sielläkin. Ja nyt sitten tuossa soitettiin aivan turhaa tuo pilli. Ja näin 2 vapaaheittoa heittämään. Siinä ilmeisesti Jeremy Scott pääsee kaunittelemaan vähän tilastoja. 5,5 minuuttia ja vähän rapiat päälle. Peliaikaa jäljellä ja vapaaheitoissa Jeremy Scott. Ja tilanne on 86-76, eli 10 pistettä on tuo ero. Ja koripallossa se on 3-4 hyökkäyksellä selvä, jos toinen joukkue laiskottelee. Mitään syytä ei ole vielä juhlaan täällä Salossa. Se ei ole vielä tätä hommaa hoitanut, se on minun käsitykseni asiasta. Oho, siinä menee vapaaheitto ohi, mutta Conlan hakee tuon hyvin. Ja Jeremy Scott vetää 3 takarautaan. Nyt ei enää ole kellään mitään mahdollisuuksia. Ja sieltä tuleekin sitten 4-1 vastaan Filpas. Ja siinä upea suoritus Rogersilta ja pallo pussiin. Hyvä suoritus, katsokaa. Näin, siellä ilmassa vähän liidellään ja nostetaan pallo helpolla koriin. Niin kuin toisessakin päässä, jossa Lang tekee tuon korin. Niin siinä ollaan oikeastaan tuo äskeinen hyvä kori täysin tuohon. Mutta se, mitä selitit, että ottelu ei ollenkaan ohi, se ei tarvitse tulla Salolle kuin yksi menetys, josta Honsu kuittaa helpon korin selkeä. No aivan toisenlaista lähtee hyökkäämään, kun oma johto on 5 tai 6 pistettä. Että se on tuossa 10. Ilpo Jalonen ja ei koria. Ja Landon hakee sieltä levypallon ja virheen tekee Dockeri. Hän ei ymmärrä, mikä tuo virhe on. Se on hänen toinen virheensä. Hän vaan puistelee siellä päätään, että voi voi. Mutta tässä nyt joka tapauksessa tulee tuo virhe, se vihelletään. Niin, siinä on tämmöinen läpsys, josta ei saa selvää, osuuko se käteen vai ei. Yksi oli ainakin selvää heiton aikana tai heiton jälkeen. Tuossa hän kävi roikkumassa hyökkäyskorin rautassa tilanteessa, jossa hän ei ollut mitään välttämätöntä syytä tehdä sitä. Chad McLendon vapaa heittoissa ensimmäinen kori. Ero on vain 8 pistettä. Jos tämä menee tämä toinen sisään, ero on vain 7 pistettä. Ja aikaa on vielä pikkusen alta 5 minuuttia. Eli kyllä tässä vielä tulee tukalat paikat, jos ei Salo tiivistä omaa puolustustaan. No nyt siellä tulee kuitenkin jälleen vapaaheitosta tuo ohiheitto. Ja paikka prässi ilmeisesti on tuloksena. Sen jälkeen Ilpo Jalonen tuo pallon hyvin ylös näin. Ja sitten rauhoittaa peliä aivan oikeaoppisesti. Niin, nyt ei ole mitään kiirettä tällä hetkellä. Hyökkäysaika on 17 sekuntia. Ja nyt kannattaa pelaa palloa Rogersille, jota Pääkkönen puolustaa. Tai sitten siellä on Peikkukin tullut kentälle mukaan. Niin, Spock on sanomassa. Niin, se, että tuossa Scottin virhevaikeudet, eli 4 virhettä, näkyvät hyvin. Että hän ei voinut äskeisessä tilanteessa tulla niin paljon vastaan aggressiivisesti tuossa. Siinä purnaa tuota virhettä valtaisasti McLendon. Se on kuitenkin hänen 4. virheensä ja siitä seurauksena 2 vapaaheittoa. Tuossa tilanne tulee ei näin. Ei tule vielä tästä, vaan tulee tästä näin. Näin tulee heitto. Kyllä, lyö käsille selvästi. Mut ei kannata purnaa. Niin, ei kannata ihan siinä purnaa, tilanne. Mutta kyllä oli Toti Grotjessin vapaa käsi. Oli aika kaukana tuon hukeita suojaksi. Et sitähän siinä purnasi. Ei ilmeisesti sitä, että itse löi käsille. Näin molemmat vapaaheitot koriin ja tuo ero menee nyt 10 pisteeseen. Se on huomattavasti mukavampi, kun se olisi äsken ollut 7 pistettä. 4 minuuttia, 19 sekuntia otteluaikaa jäljellä. Jeremy Scott antaa Conlonille, hän hyvin Jack McLendonille, mutta siellä pelaa Dockeri hyvin yli tuon tilanteen. Ja näin pallo päädystä yli. Ja tällä hetkellä Salo on lähempänä tämän ottelun voittoa kuin Honsu. Katsotaan nyt kuinka käy, siellä ilmeisesti on vähän pallomärkä näin. Niin, tuossa äskeisessä tilanteessa James Dockeri ja Chad McLendon niin ottivat siinä vapaalle käsillä sen verran paljon painiotetta, että sitten tuo Dockerin käsivarren paksuus ratkaisi sen. McLendon ei enää saanut syöttyä kiinni, kun joutui painamaan niin paljon. Näin pallo penkulla ja sitten tulee Lähteenlahti, joka ajaa korille harhauttaa, antaa
penkulle, joka pitkästä aikaa heittää. Hän on ilmeisesti sen verran kylmä, että heittää. Siellä numero 8 työntää selästä Ilpo Jalosta. Ja korja ei voida hyväksyä. Siitä on seurauksena 2 vapaaheittoa heittämään Ilpo Jalonen. Tässä tuo tilanne tulee. Siellä Lange työntää selkeästi Ilpo Jalosta, joka tässä vapaaheitto viivalla. Katsotaan sitten, millä tavalla Ilpo onnistuu vapareissaan. Ainakin ensimmäinen menee, 11 pinnaa tuo ero. Salon Vilpas on tällä hetkellä 6. sarjataulukossa länsilohkossa ja mieli kovasti paikkaa playoff-peleissä. Ja Honsu on saanut ymmärtääkseni Julia 4 kertaa voittoa mestaruussarjassa. No joka tapauksessa tähän asti, sanotaanko 30 minuuttia tästä pelistä, niin kylläkin täytyy sanoa, että Honsu on ollut ihan erinäköinen joukko, mitä se tuossa syksyllä oli, mutta nyt on otettu sitten taas kirpoamassa tässä. Kyllä. Varsinkin amerikkalaiset olet aika vaisuja nyt tässä loppuhetkellä. Kyllä, mutta se tietysti täytyy myöskin sanoa, että silloin kun Honsu pelasi aikaisemmin, kun me näimme Honsun, niin heillä ei ollut amerikkalaisia. Aivan, mutta nyt Chad McClendon sitten saa 5. virhe ja lähtee katselemaan penkiltä loppupeliä. Ilpo Jalonen tuossa, niin kuin nähdään, niin hyvin ottaa tuon kontaktin. Paljonkohan oli McLendonin tilasto tänään? Ei ollut kovin paljon. Siinä kyllä puolustettiin kaveri aika lailla hyvin Pimentoon. Hän teki ensimmäisen puolen 12 pinnaa, mutta toisella puolella taitaa olla niin korjalta 1 ja vapaaheittoviivalta 1 pisteettä. No nyt tuo ero tuomarin pitäisi näyttää Chad McLendon. Kyllä hän näyttää, kyllä Lendon sen tietää, mutta hän nyt vaan oli ikään kuin, että mitään ei olisi tapahtunut. Klaus Selman kentälle, näin vapaa heittoihin Ilpo Jalonen tilanteessa 92-82, eli 10 pistettä johtaa Salon Vilpas tätä mestaruussarjan kamppailua, ja 3,5 minuuttia on otteluaikaa jäljellä. Näin 1 piste lisää, ja ero jälleen tuo 11 pistettä, ja yleisö on tietenkin tyytyväinen, niin se pitää olla. Sitten Samu Lang lähtee karkuun. Siellä tuli aika hyvä tiltti käsille, kuuluu ainakin läpsähdys tänne asti. Ja nyt 13 pistettä tuo ero Salolle. Ja kyllä nyt täytyy tehdä aikamoisia mutkia, mikäli tässä. Ja nyt tulee upea, siis upea blokki, mutta sitten siellä oli Lähteenlahti, joka nukahti, eli Selman pääsi tekemään helpon kori. Vai kuka siellä oli? Niin, tuossa James Dockeri ottaa vasemmalla kädellä oikeakäteisellä pelaajana torjua, mikä on aina vaikeampaa vaan. Kyllä on hyvä kaveri tämä. Pelaa hyvin. Ainoa on tietysti tällaisilla ponnistajilla. Heittotaito ei ole kovin kaksinen, niin tässäkin. Sen takia palloa yritetäänkin pelaa hänen. Nyt pelataan tällä tavalla. Nyt se tulee ulos sieltä kuitenkin ja saa pallon. Ja pallo kuitenkin sitten Selman jalasta ilmeisesti sivurajan yli. Ja sivuraja Vilppaalle. Niin, James Dockerin kannattaa pysytellä kyllä tuossa parissa metrissä korin päästä. Erittäin hyvä tippailemaan heittoja sisään ja sitten punnertamaan sitä palloa sitä sisään. Mutta mitä kauemmaksi tullaan, niin sen vaikeamman näköiseksi. Ollaan tänään nähty yksi täysin vapaa kaukoheitto noin 5 metristä, joka meni ehkä metrin verran leveäksi sitten. Näin pallo sitten. No, tässä on kyllä toinen kova ponnistaja, Dick Rogers, jolle taas heittämät näyttää olevan oikein leipätyö. Scott, hän ei syötä nyt toisessa kenttäpuolissa. Aivan vapaana oli toisessa kenttäpuolissa Siitonen, mutta Jeremy Scott hakee omaa tilastoa ja vetää kolmosen, vetää sen koriin. Ja sitten 8 Samu Lang lähtee suihkuosastolle. Kyllä, katseli väärää joukkuetta. Ja näin vapaaheitto Ilpo Jalonen. Ja tilanne on 95-87, eli 8 pinnaa eroa ja 2,5 minuuttia vielä peliaikaa jäljellä. Vieläkään en korkkaisi juhlan kunniaksi vaikkapa kuohuvaa. Eikä, tässä oli juuri se, että Klaus Elma kävi hakemassa tuolta ihan ilmassa 2 pinnaa hyökkäyspäästä. Kyllä. Ja se oli kyllä paljon sitä, että katsottiin, no James tuolla blokkaa hienosti, että tässä voi unohtaa tuon loppupelaamisen, mutta niin kauan on aika, niin kauan mahdollista. Kyllä, tämä on pitkä aika vielä koriksessa, 2,5 minuuttia. Näin toinen vapaa heitto ohi. Ja nyt tuo ero on siis 9 pistettä. Tästä kolmonen pohjaan se on 6 pistettä. Nyt pitää ottaa riskejä. Onko sitten Scott, joka ottaa? Kyllä. Ja openee sen kolmosen pohjaan. Kauniin näköinen tuo heitto. Kyllä, silloin hän pääsi sitä vetämään. Ainoastaan 6 pistettä tuo ero niin tällä hetkellä. Äsken se oli 11 tämä pallo. Ja nyt Ilpo Jalonen menee nuorena innokkaana pelaajana korille. Nyt kannattaisi pelaa pitkiä hyökkäyksiä. Nyt Klaus Selman kyllä valitsi väärän puolen tuossa Pekko Härrisin pysäyttämisen. Hän otti keskustan kiinni.
Jälleen Scott ilmeisesti kolmonen ei. Nyt siellä tulee Conlan, joka vetää kakkonen. Kakkonen ei riitä. Ja yksikäs korihana taukee taas Honsulta. Kyllä. 98-90. Ari 98-92 on tilanne. 6 pinnaa eroa. Otteluaika on jäljellä 1:43. Ja hyökkäysaika on 20 sekuntia. Ja täytyy muistaa, että Salolla on vielä yksi aikalisä. Honsulla sen sijaan ei ole. Että ei pystytä tekemään mitään erilaisia systeemejä. Nyt täytyy alkaa pikkuhiljaa lähestymään kohti koria. Näin pitää Dokeri tehdä. 6-5. Hän ottaa ilmeisesti kolmosen, ei vaan kakkosen. Ja nousee heittoon. No, tämä on oikeastaan erittäin järkevästi pelattu. 3 pistettä. Ja hyvä. Siellä hyvä tulee hyvä blokki, mutta siellä penkku vähän nukahti. No, nyt tämä on selvä. No nyt Petri Pääkkösellä. Miksi hän otti tuon ratkaisun? Jerome Scott oli kolmosen takana vapaana. Hänen oma heittonsa ei ole ilmeisesti oikein tatsissa, meni metrin verran yli. Nyt niitä tarvitaan, niitä lisäpisteitä. Niin on erittäin hyvin pelattu edelleen hyökkäys, koska Dick Rogers, jolla on tänään peli kulkenut, niin piti pallon hallussa. Mahdollisimman pitkään hakisi ne itse tasapainoisen heiton. Meni sieltä Pääkkösen ohi ja teki korin. Se oli niin sen verran helppo. Anteeksi, Siitosen ohi ja teki korin. En siinä ollut sen kummempaa. Preilin vapaaheitoissa 8 pistettä tuo ero tällä hetkellä. Kotijoukkueelle nyt 9:09 otteluaikaa jäljellä. Siinä oli pikkuhiljaa Honsu tulossa tähän otteluun 96-90 tilanteessa, mutta sitten tuli tuo paha kömmähdys. Ja näin pallo Jeremy Scott harhauttaa ja vetää todennäköisesti kolmosen. Nyt hän olisi voinut heittää heti, mutta ei hän enää heti. Kyllä hän heittää. Ei, kun meidän sanoi, että hän ei heitä enää Dick Rogersin edestä, mutta häntä kiersikin. Olli Breiliin 2 pistettä. Tämä ottelu on kypsä. Salon Vilpas tulee voittamaan Honsun. Kotijoukkueena siis parempi täällä. Ja nyt tulee sitten tahallinen virhe. 22. Pääkkönen, joka tarkoittaa jälleen 2 heittoa. Ja sitten sivurajalle viedään vielä pallo. 43 sekuntia otteluaikaa jäljellä ja tilanne on 104-92. Eli Salon Vilpas voittaa tämän oman kotiottelunsa. Kun vastassa oli itälohkojoukkue Honsu, joka tänä vuonna ei ole montaa ottelua. Niin Honsua pitää omassa lohkossa perää. Niin pitää, ja tainnut 3 tai 4 ottelua voittaa, että sen kummempia juhlia ei Jyväskylässä kauppakadulla kannata pitää. No nyt miksi tuossa tuota ero on tullut loppuun niin paljon, niin kyllä tuo on aika kohtalokas tuo menetys, kun pallo on tuolla pelaaja, kun muut pelaajat ovat tuolla 3 sekunnin alueen tai 3 pisteen viivan sisäpuolella, niin menettää pallon puolessa kentässä tai pian sen jälkeen. Silloin ei apua saatavissa missään, ainoa apu, mitä nyt Honsu pelaa tänään parin kertaa tehnyt, on ottaneet tahallisen virheen. Rogers ja Breilinille ja Pääkkönen aivan hölmöläisen virhe. Enää kannata virheitä ottaa. Mitään mahdollisuuksia ei ole saada 13 pistettä kiinni. Ei edes virhe pelillä. Niin siinä riittää, että vastustaja pystyy tappamaan aikaa aivan. 10 sekuntia per hyökkäys. Breilin vapaaheitoissa jälleen koriin. Ja sitten toinen vapaaheitto. 42 sekuntia siis otteluaikaa jäljellä, toinen menee ohi, mutta kukapa muu kuin Dokeri siellä ja panee pallon pussiin. Kyllä nousee korkealle tämä Dokeri ehdottomasti. Ja nopeasti, suoraan ylöspäin ja nopeasti. Hyvä pelaaja. Scott ja kolmonen. Nyt hän kaunistelee omia tilastoja tai yrittää sitä. Sitten Ilpo Jalonen ja 2 pistettä. Ja tämä ottelu retkahtaa oikein tyylikkäästi. 110-92. 21 sekuntia otteluaikaa jäljellä. Jälleen Dokeri pistää oikein niin kuin näytöksen tähän loppuun. Jälleen Dokeri siellä ja sitten jälleen Scott, joka heittää kolmosia aivan tolkuttomasti, heittää ohi Breiliin. Dokeri siinä antaa tuollaisen lentopallosyötön ja Scott ottaa vielä niin kuin niitiksi tähän askeleita. Ja Tero Järvinen ottaa vielä aikalisen. No siinä ei ole mitään järkeä. Ei minkään valtakunnan järkeä. En ymmärrä, miksi tämä tulee, mutta kun nyt tulee, niin katsotaan tässä nyt vaikka tällaisia kuvia. Onko se sivuraja? Hei! Joo, Tero Järvinen on tässä viimeisen hyökkäyskuvia. Siinä se. Anna sää! Kuuliko sää? Change. Thank you.
screen and Saints go to basket. Okay. You. No niin, se oli sellainen tarina. 6 sekuntia aikaa, katsotaan toteutuuko Järvisen kuvio tässä. Niin siellä ilmeisesti saattaa olla, että yritetään pelaa tuonne Dokerille tuonne ilmaan korin päälle tuota palloa. Niin sitä äsken yritettiin tuossa lentopallon syötöllä. Katsotaan kuinka käy. Se ei onnistunut. 6 sekuntia ja nyt tuo pallo tulee sinne, mutta siellä ei ole Dokeri mukana tuossa tilanteessa. Ja näin siellä palloa potkitaan. No vielä on 2 sekuntia. Onneksi ei ole aikalisia kummallakaan joukkueella. 2 sekuntia on vielä otteluaikaa jäljellä. Ja minne nyt tuo pallo sitten työnnetään? Äsken se työnnettiin ilmaa, nyt se työnnetään uudestaan ilmaan. En ymmärrä nyt tuota ollenkaan. Ja näin on tämä ottelu päättynyt. Se on päättynyt kotijoukkueen voittoon. 110-92 ja salolainen yleisö on tietenkin tyytyväinen. Hyvät katselijat, kiitoksia oikein paljon seurasta. Kiitos Pokki taas asiantuntevista kommenteista. Ja ensi sunnuntaina me ollaan All Stars-pelissä. Kouvolassa. Näin ollaan. Ja sitten Ismolle sinne studioon.